Oikein hyvää päivää ja Jumalan rauhaa sinulle. Täällä Paalijärven tanssilavalla, johon olemme saaneet kokoontua yhdessä. Kauniina, lämpimänä heinäkuun sunnuntaina. Olet tervetullut tilaisuuteen. Jumalan sana tähän päivähetkeen löytyy Luukkaan evankeliumin luvusta 13. Siellä Jeesus on tulossa toista kertaa kohden Jerusalemia, ja hänestä oli jo paljon liikkunut tietoutta, että hän parantaa sairaita, ja hän julistaa Jumalan valtakuntaa, ja hän antaa syntejä anteeksi. Siellä oli myöskin sitten sellainen ryhmittymä juutalaisista, joista sanottiin, he ovat kirjanoppineita. He ovat laintuntijoita, juutalaisen laintuntijoita. Ja nyt ihmiset monta kertaa sitten ihmettelivät, kuka tässä on oikeassa. Onko ne nämä synagoga-uskovaiset kirjanoppineet oikeassa? Vai onko tämä Nasaretista tullut Jeesus oikeassa, kun he lähtivät Jeesusta seuraamaan? Nyt Jeesus on menossa kohden Jerusalemia, niin täällä Raamatussa sanotaan, jae 23 näin. Joku kysyi häneltä, siis Jeesukselta, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Eikö ole ihmeellinen kysymys? Minä voin kysyä sinulta tänä päivähetkenä, ystäväni täällä Paalijärven tanssilavalla. Oletko pelastunut? Tänä päivänä täytyy tietää, mistä pelastuu ja mihin pelastuu. Ja kuka pelastaa? On äärettömän tärkeää tämä asia tietää ja tiedostaa. Oletko pelastunut? Voimme olla asiasta samaa mieltä, että nykypäivänä on niin paljon tässä yhteiskunnassa pahuutta. Jos ajatellaan, että yli 400 000 ihmistä kärsii alkoholiongelmista, vakavista alkoholiongelmista, niin se vaikuttaa 4 ihmiseen heidän lähipiirissään. Eli 160 000 ihmistä kärsii alkoholiongelmien vuoksi. Eikö nuorisolla ole tänä päivänä mitään muuta, kun he etsivät kokeiluja ja etsivät itseään, että he päihdyttävät itsensä kaikenlaisilla huumeilla, joita tuotetaan ympäri tuolta maailman turuilta. Oletko minun kanssa samaa mieltä, kun joku sanoi, että ei meidän paikkakunnalla ole huumeongelmia? Kyllä on! Tiedätkö, tuossa kun tulimme Jyväskylän tietä tänne päin ajoimme, minkään tien risteyksessä ei lukenut huumeilta pääsy kielletty. Huumeet tulevat joka paikkakunnalle Suomessa ja ne tuhoavat nuorison elämän. Ne tuhoavat perhe-elämän. Ja monet joutuvat elämässään haaksirikkoon. 19 000 lasta, pientä lasta, otetaan sijaishoitoon niiltä vanhemmilta, jotka eivät kykene hoitamaan omia lapsiansa. Meillä on tässä maassa vakavat ongelmat. Tiedätkö, ystäväni, sen vuoksi minä haluan julistaa, että oletko pelastunut. Nyt voi joku kysyä, mikä uskonsuunta se on se oikea uskonsuunta. Mikä usko se on se, joka pelastaa. Tämä henkilö, joka kysyy Jeesukselta, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Hän oli mielessään kokenut ristiriitatilanteen. Onko nämä synagoga-uskovat oikeassa ja sieltäkö kautta pelastutaan? Vai onko tämä Nasaretin Jeesus? Onko hän oikeassa? Voiko hän minut pelastaa? Tiedätkö, ystäväni, kun minä läksin Kuopiosta nuorena poikana kasvatuslaitokseen, minut vietiin sieltä viranomaisten taholta, niin yksikään ihminen ei olisi laittanut puupenniä likoon minun elämäni pelastuksen puolesta. Kukaan ei olisi uskonut enää siinä vaiheessa, kun minä 10 vuotta jouduin olemaan kuritushuoneessa Suomen vankiloissa ja Kakolassa. Kun minua vietiin käsiraudoissa ja jalkaraudoissa, vietiin karhun koppiin vankilan kellariin. Kukaan ei olisi lyönyt 5 penniä likoon minun elämäni pelastuksen puolesta. Mutta tiedätkö sinä, ystäväni, että tämä pyhä kirja kertoo, että Jumala lähetti poikansa Jeesuksen. Hän kulki siellä, tiedätkö, pölyisillä Jerusalemin ja Galilean poluilla ja hän sanoi, tule ja seuraa minua.
On ihmeellinen asia, että vielä jollekin, tiedätkö, kuuluu kutsu tulla Jeesuksen seuraan. Ketä sinä olet elämäsi aikana seurannut, hyvä ystävä? Mihin se tie on vienyt? Joku olisi sanonut kenties silloin, kun olin pikkupoika ja asuimme Kuopiossa Valkeisen Lammen yläpuolella siellä varakkailla alueella Niiralassa. Isäni oli rakennusurakoitsija, äitini oli valtiotieteiden maisteri. Jokainen sanoi, että sinun on onnellinen perhe. Asuimme isossa talossa ja isä ajoi isoa autoa siihen aikaan. Äiti kulki minkkiturkissa. Kateelliset naapurit sanoivat, oho, on kaikki onnistunut oikein nappiin, kun lapsetkin on suunniteltu matemaattisesti. On syntynyt tyttö ja syntynyt poika 2 vuoden välein. Kaikki on niin onnistunutta. Mutta kukaan ei nähnyt, tiedätkö, sen hienosta kodin seinien sisäpuolelle. Sinne seinien sisäpuolelle, sinne koteihin, missä kylvetään lapsillemme ne elämän eväät. Kukaan ei nähnyt sinne. Kun isäni oli tullut sodasta, hän oli vammautunut niin mieleltään kuin sielultaan. Ja tiedätkö sen, kun suomalainen mies alkaa sitten pyyhkiä niitä elämänsä tuskatiloja viinalla, niin siinähän helvetti pääsee irti. Kun oli joulupäivä, isäni tulee 4 miehen kanssa kotiimme, lataavat viinapulloja sinne pöydille, alkaa hillitön juopottelu. Jonkun ajan kuluttua alkaa tappelu, he verissä päin tappelevat, jolloin isämme ottaa sotilaspistoolinsa ja alkaa ampuilemaan siellä hienosta kodissa. Miehet lähtevät karkuun sieltä kodista, kuka ikkunasta, kuka ovista. Minä ja sisareni, 2 vuotta vanhempi sisareni, joudumme jäämään sinne kotiin sisälle. Isä tempaisee ovet lukkoon, alkaa hakata meitä lapsia semmoisella metallisella sotilasvyöllään, että veri lentää meidän kasvoiltamme sinne seinille. Äiti tulee siihen ja ottaa sylin ja yrittää viedä keittiön oven kautta pois. Äidithän yrittävät suojella omia pieniä. Eivät he halua omille lapsillensa mitään pahuutta tässä maailmassa. Äidin vaisto on sellainen. Isä saa meidät siellä ovella kiinni. Tempaisee äitiäni tukasta, ottaa tiskapöydältä pitkän leipäveitsen ja alkaa silpaa sille leipäveitsellä äitiäni ja huutaa, minä tapaan teidät kaikki. Kun olin 6-vuotias, minä näin, kuinka äitini vajoaa sen keittiön oven viereen, verta valuen, ja kuulen vieläkin hänen äänensä, kun hän sanoo, älä tee lapsille mitään pahaa. Ymmärrätkö, ystäväni, niiltä jalansijoilta, niiltä kasvualustoilta minun tieni ja polkuni lähti laitoksiin ja myöhemmin rikollisuuteen ja vankiloihin. Kunnes olin viimein sitten tuolla 10 vuoden kuritushuoneen jälkeen Tukholmassa, sen kaltaisessa rikollisliikassa, missä ei, tiedätkö, pojat olleet käyneet alajärvellä potkimassa nakkikioskeja. Vaan me olimme siellä, meitä oli 20 miestä, hampaisiin asti aseistettuja, pankkiryöstäjiä, vankikarkureita, huumekauppiaita. Olimme siellä erässä Hallundan puistossa, mikä oli meidän kokoontumispaikka. Sinne tulee sellainen vanhempi mies. Oletko nähnyt semmoisia vanha-aikaisia palttoita, semmoisia kitivärisiä palttoita, jos on tässä poletit olkapäällä? Vähän kulunut palttoa kuule, ja kumaraiset hartiat tällä vanhalla miehellä. Hänen nimensä oli Puteron Topi. Hän tulee, tiedätkö, meidän luoksemme, meitä on 20 miestä siellä. Hän tulee meidän luoksemme, hän on tämän kokoinen pieni lentolehtinen. Tulee suoraan minun luokseni ja sanoo, kuule suomalainen, minä tiedän, että saatana, pahuuden ruhtinas on pettänyt sinun elämäsi. Mutta sitä hän jatkoi. Hän ei käynyt syyttämään, ei soimaamaan siinä, ei moralisoimaan. Vaan sitten hän jatkaa ja sanoo, mutta minä tunnen henkilökohtaisesti Jeesuksen Kristuksen, joka voi tehdä vallankumouksen sinun elämässäsi, kun sinä sydämesi hänelle avaat. Minä en ole koskaan ollut Jumalan kieltäjä, jos en ole ollut uskovainenkaan. Mutta sitten otin tämän vanhan miehen antaman lentolehtisen ja laitoin sen takkini taskuun. Ja eikö ole muuten ihmeellinen asia ja todellinen asia se, että kun Jumala alkaa kutsumaan pelastukseen sisälle, niin pahuuden ruhtinas pitää kynsin hampain kiinni eikä halua päästää irti. Ja siinä sitten käydään ihmissydämessä ja mielessä käydään valtava taistelu. Kummalle puolelle tässä sitten joutuu?
Ja tiedätkö sitten, tulin hyvin levottomaksi ja sanoin pojille siinä, että minä lähden Tukholman keskustaan, haluan olla aivan yksin. Ja niin minä menin, tiedätkö, Tukholman keskustaan, siellä on sellainen kuin Medborgarplatsenin puisto, missä kokoontuu kaikki huumekauppiaat ja rikolliset. Minä menin yksin sinne, oli keskiyö. Ja tiedätkö, otin sen lentolehtisen taskustani ja aloin lukemaan sitä. Uskotko, kun sanon sinulle, hyvä ystäväni täällä, että tämä pyhä kirja, jota nimitetään Raamatuksi, tämä ei ole ainoastaan paperia ja painomustetta. Tämä on elävän Jumalan elävä sana. Ja tämä elävä sana, kun pääsee sinun sisimpääsi, niin tiedätkö, se tekee sen tehtävän, mitä varten tämä sana on lähetetty ihmisille. Se parantaa sinut, se pelastaa sinut ja antaa sinulle uuden elämän. Muutoksen sinun elämääsi. Siitä on kysymys. Ja minä luin tätä lentolehtistä. Siinä oli kaksi Raamatun jaetta. Minä muistan ne varmaan loppuelämäni, ellei tule sitten sitä muistinmenetystä. Nykyisinhän hyvin paljon kärsitään muistisairauksia. Mutta todennäköisesti muistan loppuelämäni nämä jakeet. Siellä sanottiin näin siinä lentolehtissä. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Ja siinä oli isolla oikein loppujae. Sillä Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eikö ole ihmeellinen jae? Ja kun minä olin lukenut sen Raamatun jakeen siitä lentolehtisestä, niin minä löydän itseni, tiedätkö, sen puistonpenkin viereltä keskellä yötä polvillaan. Ei minua ollut kukaan opettanut rukoilemaan. Minä en tiennyt edes, miten rukoillaan. Mutta minä löydän itseni sen puistonpenkin viereltä polvillaan, kädet tällä tavalla ristissä, ja rukoilen rukouksen. Jeesus, jos olet olemassa ja voit ilmestyä minulle, niin ilmesty ja pelasta minut. Istuin siinä puiston penkille sitten ja ajattelin, että ei minun elämälläni ole enää mitään tarkoitusta. Mutta sitten Jumalan henki sanoi, Kyösti, minä pelastan sinut. Nyt on kysymys ei ainoastaan siitä, että me olemme vähän kallellaan sinne kristillisyyteen päin, vähän kallellaan Jumalaa kohti. Täytyy, tiedätkö, tulla sisälle. Ja kun siinä lentolehtissä oli sitten Tukholma Philadelphia -seurakunnan osoite, niin minä päätin mennä sinne. Se on elämäni parhain päätös. Päätin mennä Jumalan seurakuntaan. No sen päätöksen, kun minä olin tehnyt, niin iski valtava pelko tänne sisimpään, että no mitä minulla on tapahtumassa? Olenko mä sekoilemassa tässä? Mitä minulla on tapahtumassa? Ja sitten oli kavereita siinä, eräs Kakolasta päässyt kaveri, niin sanoin hänelle sitten, että lähde minun kanssani tuonne Philadelphia-kirkkoon. Minä haluan mennä siellä käymään. Hän oli viisas kaveri, hän sanoi näin, kuule Kyösti, täytyy kaveria auttaa silloin, kun hätä on. Eikö ollut viisas mies? Täytyy kaveria auttaa silloin, kun hätä on. Ja niin hän lähtee minun mukaani, ja me menemme sinne Tukholman Philadelphia -kirkon viimeiselle penkille. Istun siellä, tiedätkö, sellainen vanhanaikainen jenkkikassi mukanani, jossa on katkaistu pumppuhaulikko, pistoli taskussani, stiletti povitaskussa. Istun siellä viimeisellä penkkirillä ja kuuntelen, mitä siellä sanotaan. Ja muistan elävästi sen sanan, joka pastori Raimo Rahnaston sanomana tuli, kun hän sanoi, sinä, joka olet sen elämäsi karhun kierroksen kiertänyt, saatana on sinut rusikoinut ja pettänyt. Tänä päivänä sinun elämäsi kahleet kilisevät tänne kirkon lattialle. Ja tiedätkö, kun hän sanoi, tule tänne eteen, niin me rukoilemme sinun kanssasi. Ei tarvinnut kahta kehoitusta, minä nousin ylös ja kävelin sinne alttarille. Ja tiedätkö, se on ollut minun elämäni siunatuin kävely, halleluja. Tiesin, mistä olen
tullut ja tiesin, mihinkä päin olen menossa. En tuntenut vielä näitä hengellisiä asioita, mutta sitten kun opin vähän lukemaan Raamattua, Jumalan sanaa, niin ymmärsin, että minun kannattaa liittyä Tukholman Philadelphia-seurakunnan jäseneksi. Ja myöhemmin sitten Raamatun mallin mukaan kävelin uskovien kasteelle, ja meitähän oli siellä siihen aikaan monta kymmentä, jotka liittyivät seurakuntaan. Siellä Jumala antoi valtavan herätyksen tähän suomalaiseen Philadelphia-seurakuntaan. Kun menin pari vuotta, niin Suomessa oikeusministeriöstä tuli minulle sitten kutsu. Silloinen vankeuden ylijohtaja K.J. Long pyysi minua tulemaan kanssaan neuvotteluihin. Ja niin minä sitten lähdin Suomeen. Ja silloin ylijohtaja antoi minulle sellaisen lupakirjan Suomen vankiloihin ja eri puolille maailman vankiloita, että Kyösti, mene kertomaan vangituille, että mitä olet elämässäsi kokenut. Ja hän sanoi minulle sitten myöhemmin, kun olimme hänen kanssaan paljon tekemisissä, hän sanoi, Kyösti, minä virkamiehenä joudun täällä pitämään näitä vankeja sisällä, mutta sinä taivaallisen virkamiehenä voit päästää niitä vapauteen, halleluja. Ja sen jälkeen, tiedätkö, vuosien saatossa kymmenet ja kymmenet vankiloissa olet ovat löytäneet elämänsä pelastuksen. Joku kysyi Jeesukselta, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Jeesus ei vastannut tähän, onko niitä vähän vai onko niitä paljon, mutta hän sanoi kysyjälle, kilvoitelkaa päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Eikö ole ihmeellinen vastaus? Se oli vähän niin kuin savolaisen vastaus tuolta koivun kautta, tuolta mutkan kautta. Annettiin mahdollisuus ajatella itse. Sen tähden minäkin sanon täällä Paalijärvellä sinulle, ajattele itse. Älä anna toista ajatella sinun puolesta, ajattele itse. Kun hän sanoi, menkää sisälle siitä ahtaasta ovesta. Sillä se portti on ahdas, joka vie pelastukseen. Ja se tie on lavea, joka vie kadotukseen. Ja ne, jotka menevät sitä ahtaasta portista sisälle, niitä on vain vähän. Mutta ne, jotka menevät sitä laveaa tietä eteenpäin, niitä on paljon. Näin Jeesus kertoi. No mitä hän tällä ovella tarkoitti? Ajattelepa tätä, kun Jeesus kertoi näille oppineille. Hän sanoi näin, ei kukaan teistä, ei yksikään teistä pääse tuonne Isän Jumalan tykö muulla tavoin kuin minun kauttani. Eikö ollut ihmeellinen lause? Vain hänen kauttaan meillä on pääsy Isän Jumalan tykö. Kun minä Kuopion torilla seisoskelen, tiedät, että en mä ole koskaan siellä joutilaana. Kohta minulla on ympärillä kymmenkunta kaveria kuule siinä ja joku sanoo, joko se taas tuota Jeesusta sä tarjoaa. No ei ole mitään muuta. Jeesusta minä tarjoan. Elämän porttia. Se portti on ahdas. Se on Jeesus. Minulle joku sanoi siinä näin, että kuule Kyösti, mihinkä tässä Jeesusta tarvitaan. Mulla on suora yhteys tuonne yläkertaan. Silloin hyvä puhua suomea ja sanoa näin, että kuule sinähän merkillinen tyhmä ihminen olet. Ei kenelläkään meillä ole suoraa yhteyttä yläkerran isäntään. Meidän täytyy mennä hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta. Kyllä siihen tarvitaan, tiedätkö, välimies. Raamattu sanoi näin, yksi on välimies. Ihmisen poika, Jeesus Kristus, ihmisen ja Jumalan välillä. Hän on välimies. Sen vuoksi Jeesus ristiin naulittiin Golgatan ristille, että hän avasi tien verensä kautta kaikkein pyhimpään. Jumalan valtaistuimen eteen. Eikö ole ihmeellinen asia? Päästä Jumalan yhteyteen. Onko niitä vähän vai onko niitä paljon? Jeesus ei siihen vastannut, vaan hän sanoi, kilvoitelkaa
päästäksenne sisälle ahtaasta ovesta. Sitten hän jatkoi ja sanoi näin toisille, että minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, hän löytää laitumen. Käy sisälle ja käy ulos. Eli kun me tulemme pelastukseen, niin me emme tule vankilaan, vaan me pääsemme vankilan kahleista, me pääsemme vapauteen. Eikö ole ihmeellä asia? Sisäisistä synnisiteistä pääsemme vapaaksi. Ja sanoisin näin, että kyllä on helppo hengitellä. Joo. Ei ahista, ei paina, tiedätkö, ei ole syytekirjelmiä ketään kohtaan. Voi aivan tiedät puhtain sydämin tavata ihmisiä ja sanoa, Jeesus on Herra. Jeesus pelastaa tänäkin päivänä. Ja se on merkillinen asia, että kun sinä pelastut, sinun elämäsi alkaa puhua toisille ihmisille taivasten valtakunnasta. Kun menin tässä joitakin aikoja sitten oikeusministeriön vankipoikien asioita hoitelemaan, niin sinnehän kun menet valtionvirastoon, siellä on valtavan pitkä käytävä ja molemmin puolin käytävä ovia. Ja suuret herrat, varatuomarit ja hallitusneuvokset istuu siellä ja tekee tärkeitä päätöksiä. No kun ne sai kuulla, että joo, se kova ääninen saarnamies Erkinkorpi on taas tulossa tänne ylijohtaja tapaamaan, niin kaikki ovet oli kiinni. Niitä pelotti. Mutta sitten kun mä kävelin sitä käytävää pitkin, niin yksi ovi oli raolla ja nenä vaan näkyi sieltä oven välistä. Ja sit kuului näin, pyst, kyösti, tuuppa käymään täällä. Ja minä kovalla äänellä kailottamaan sillä käytävällä, no mikä hätä nyt on, kun pappia tarvitaan. Niin kaikki ovet aukasivat. Kenenkä huoneeseen se menee? Ja niin minä menin erään hallitusneuvoksen herran huoneeseen. Valtava pino, tärkeitä papereita. Hän istuu semmoisessa isossa nahkatuolissa tällä tavalla näin ja pyörittää. Asiakkaalla on sitten semmoinen kangas nojatuoli siellä matalemmalla. Minä sanoin sitten tälle ystävälleni, joka sitten antoi elämänsä Jeesuksen käsi, niin sanoin, että istupa sinä nyt asiakkaan paikalle. Minä istun täällä ja kysyn sinulta näin, mistä nyt kenkä puristaa, kun pappia tarvitaan? Tiedätkö sinä, että Jeesuksen seuraan kun astumme, se ei ole piilossa olemista, se on esille astumista. Se on esille astumista. Minä seuraan Jeesusta. Minä elän hänelle. Minä olen hänen kanssansa. Oletko kuullut sen kaltaisen suomalaisen sanonnan, kun sanotaan, sano kenen kanssa sinä seurustelet, niin minä kerron, minkä kaltainen sinä olet. Halleluja. Mieluummin seurustelen kuule Jeesuksen kanssa. No niin, tämä suuri hallitusmies, varatuomari, istuu siihen kangastuolille ja alkaa itkemään. Yleensä he piilottavat tunteensa, virkamerkkinsä taakse. Ja hän alkaa itkemään ja sanoo kyösti, siinä olen katsonut miljoona liika empun papereita. Miehen, joka tuli meidän kodissamme uskoon Tukholmassa, istui 17 vuotta kuritushuoneessa ja Jeesus pelasti. Ja hän liittyi Philadelphia-kirkkoon jäseneksi, uskovaisena miehenä. Hän sanoi, minä olen seurannut sinun elämäsi kyösti. Ja ei millään mene minun tänne päähän, että te olette Jumalaan uskovaisia miehiä. Ja sitten hän levittää kätensä. Hän oli viisas mies ja rehellinen tunnollaan. Hän sanoi, kyösti, kerro minulle, mitenkä minun käy. No mitä siinä voi kuule sanoa? Muuta kuin sen, että jos sinä et anna elämäsi Jeesuksen käsin, että hän pelastaa sinut, niin sinä olet kuilun partaalla menossa kohdin helvettiä. Eikö ole kumma sana tämä helvetti? Eihän nykyisin puhuta helvetistä muuta kuin tuolla juoppojen kesken, kun ne sanoo, että painu helvettiin. Oletko kuullut koskaan jonkun sanova, painu taivaaseen? Minä sanon, mene taivaaseen mieluummin kuin helvettiin. Monta kertaa sanon, tiedät sä, tuolla kulkiessani, etkö lähtisi taivastielle? Mene mieluummin taivaaseen. Toinen tie vie helvettiin. Varatuomari mies, oppinut mies, joka katsoo toisten likaisia papereita, levittää kätensä ja sanoo, kyösti, miten minun käy? Ja sanoin, jos sinä tunnustat Jumalalle,
Jeesuksen Kristuksen sovintoveren tähden, että olet syntinen ja tarvitset pelastusta, niin minä vähimpänä Jumalan palvelijana, armosta pelastettuna, tiedätkö, minä tulen sinun viereesi ja julistan sinun syntisi anteeksi. Niinhän rojahtaa, tiedätkö, virkahuoneensa lattialle, polvilleen, ja itkee ja sanoo kyösti, rukoile minun puolestani, että minä pelastuisin. Ja siinä hetkessä tämä mies pelastuu ja tulee uudesti syntymän kautta Jumalan valtakunnan kansalaiseksi. Oli valtava asia sitten, kun myöhemmin pidimme Helsingissä telttakokouksia, kun hän siellä kertoi, että virkahuoneni lattialla polvistuin ja tuo kyösti julisti minun syntini anteeksi Jeesuksen Kristuksen veressä. Oletko sinä pelastunut? Vai et? Haluatko sinä pelastua? Jos haluat, niin tämä päivä on sinun pelastuksesi päivä. Uskomalla Jeesukseen Kristukseen, että hän sovitti sinunkin syntivelkasi Golgatan keskimmäisellä ristillä. Hän laskee sen jälkeen pyhän henkensä vuodatuksen sinun sisimpääsi. Ja sinä tiedät sen jälkeen, minä olen pelastettu. Olen Jumalan lapsi ja taivas perillinen. Jeesus sanoi, minä menen edeltä isäni kotiin, että tekin siellä olisitte. Joillakin ihmisillä tässä maailmassa on, tiedät sä, yksi asunto tai kaksi kotia tai kolmekin saattaa olla. Minä olen ollut koditon, mutta nykyisin minulla on, tiedätkö, 3 kotia, halleluja. Jos et ole ennen nähnyt, tiedät sä, upporikasta miestä, niin titta häär, joo. Kottele tänne, kuule, minä olen upporikas. Olen saanut syntini anteeksi ja päässyt Jumalan aarrekammioihin, ihmeelliseen maailmaan. Ja sitten Herra antoi minulle vaimon. Me ollaan nyt 40 vuotta taaperettu yhdessä. Ihan mukava matka. Mutta en minä vieläkään Kaisaa oikein tunne. Niin. 40 vuotta. Kaisan kanssa on koti. Herra antoi meille kodin. Sitten meillä on seurakuntakoti, mikä on valtava siunaus. Ja ajattele, meillä on myöskin taivaskoti. Jeesus lupasi itse, minä menen edeltä käsin valmistamaan sinulle tilaa. Ja minä sitten yksinkertaisena miehenä rukoilin Herra, että Jeesus, että sitten kun minä joskus heitän tämän matkasauvani kuule nurkkaan ja sinä noudat minut perille kirkkauden majoihin, niin annatko minulle sellaisen tiedet kuin kulmahuoneiston, missä on lasiset kulmaikkunat, mistä minä saan nähdä sinne kristallivirralle, tiedätkö? Ja sitten annat minun suuhuni uuden virren. Minä en osaa laulaa, mutta siellä kuulen laulan. Juu. Uutta virta Karitsalle. Ja sitten Herra puhui minulle unessaan, sanoi kyösti. Se koti on sinulle varattu. Ja siellä on osoitekin sinulle. Minä kysyin siinä unessa, Herra, mikä se on se osoite? Niin hän sanoi, kuule kyösti, se on Kultakatu 3. Joo. Halleluja! Kyöstillä on 3 kotia. On koti Kaisan kanssa, on seurakuntakoti ja on koti Jumalan taivaassa. Nyt me ystävät rukoilemme. Minun täytyy kysyä, en vain tapojen vuoksi, vaan sinun sielusi autuuden pelastuksen vuoksi. Haluatko sinä, että sinun puolesta rukoillaan, niin nosta kätesi tällä tavalla merkiksi siitä, että minä olen täällä, muistakaa minua rukouksessa. Siinä nousee käsi, siellä nousee kättä, siinä nousee käsi, siellä takana nousee, siellä nousee kättä. Taivaallinen isä, tiedä ystäväni, että Herra näkee sinun sydämesi ja sinun elämäsi tarpeet. Ja hän haluaa vastata niihin. Hän ei vastaa niihin, mitä et tarvitse, vaan hän vastaa juuri niihin, mitä sinä tarvitset elämässäsi. Halleluja! Herra, kiitos siitä, että sinä olet lähettänyt poikasi Jeesuksen tänne pimeän maailman valoksi. Halleluja! Ja Herra, sinä olet vuodattanut veresi meidän syntiemme edestä. Tässä me olemme sinun pyhien kasvojesi edessä, Herra.
Herra, kiitos siitä, että olet puhunut sanasi, puhunut laulujen, puhunut pyhän henkesi kautta meille. Ja Herra, kiitos siitä, että voit kirjoittaa taivaallisen kirjoituksen meidän elämäämme, että me uskomme Jeesukseen, Kristukseen, ja tätä kautta menemme tätä tietä kohden taivasten valtakuntaa, viimeistä pelastusta kohden. Herra, jätämme itsemme ja jätämme toinen toisemme sinun armahtaviin käsisi, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.